tuossa on jo pienet siliut. Koivussa on jo pienet siliut. Joo, ihan pian on koivussa lehti. Tuossa näkyy jo aikamoiset siliut koivussa. Kohta on koivussa täys lehti. Nyt ei enää yhtään lintuja siellä. Mentävä. Koira tulee siinä koirasta mentiin. Kaksi isoa hurttaa oli. Mukava ilma on. On kyllä niin semmonen kevään tuoksu. Todella mukava. Ei lennä yhtään lintuja, ei täs lokkia. Onkos tuolla yksi lintu uimassa? Onko se roska, joku uipse?
Siinä lentää pääskynen. Näin minä yhdellin. Tää lähtee pois päin. Täältä on vähän ruisupuisto. Se näkettiin kävelemään. Täältä on vähän ruisupuissa. Tää on muuten hyvin käytössä oleva polku. Paljon ihmiset kävellä. Mitenhän tää säilyy? Saattaa olla tänne tapa parantaa. Koko kaupungin osa valmista. Lokki tulla. Onko se tiira? Tiira. Minnekö vähän se Jussi? Kaveri meni aalto. Venesatamassa on jo laittaneet laivat vesille. Jokiasemalla. Vasten aurinko pitää kävellä. Mitähän se tekee kuvalaadulle? Kalat.
Ootko mitä nähnyt? Täällä on ruusu puistu, mutta ei vielä ruusut ole kukassa. Mukava puista. No. Tätä pitää tulla kuvaamaan, kun hän on ruusussa. Ruusussa kukkia. Ei ole vielä edes. Kun on siinä pienet lehealut jo. Ne on pienet. Tuossa on semmoinen kuin rosaensio. Tarhakurttu ruusu. Pauliina Kioski. Mukavasti pantu nimet kaikista. Mikäs tuohon tullut? Rosa. Kinnumumea F. Alp, metsäruusu. Roosa Minetta, mustialan ruusu ja niin edelleen. Tää lähtee jo poispäin. Käden sinulle kävelee. Rosa nutkana, nutkaruusu. Joo. Tämä on mukava paikka kyllä. Tulihan tässä pieni kävelyrikki tehty. Nyt linnut laulaa. Nyt laulaa linnut. Niin siellä on vedessä lokkia kattava. Jussi niitä yrittää kuvata. Ei ne ollut lukki. No niin. Tulee varopeton videon teon tähän.